Mulla oli sellainen hyvä idea, kun oli tylsää syyslomalla. Me tehtäis Masterchef niin kuin ne kaksi. No, ensimmäisenä me aloitettiin kauppareisusta. Me oltiin äsken tyttöjen kanssa sulkiksessa. On aika poikki. Anyways, nyt sitten sanoin tytölle, että voidaan tehdä jotain, mitä ne haluaa. He halusivat järjestää Masterchef-illan. Tässä saattaa olla semmoisen pienen katastrofin ainekset tälle illalle, mutta saa nähdä. He on tätä niin monta kertaa pyytänyt, että mä nyt lupasin sen heille. Mä istun täällä kaupan käytöillä, kun on ihan poikki, kun noin kiertää täällä koko kauppaa. Kattokaa niin. Tuntuu, että on jo yli 30. Tarviiko chopsticksejä? Okay. Ei sushia voi syödä ilman. Come on. Plus mä pystyn säästämään mun. Ja sit saa, mä oon aina mun. Plus, bye bye. Vai? Okay. Alun perin budjetti piti olla 30 euroa per henkilö, mutta sitten se yhtäkkiä muuttui 60 euroa. No niin, täällä on tytöllä. Lexi, odota. Mä en oo, anteeksi, että en oo sua silittänyt. Niin, joo. Anteeksi, että en sua silittänyt. Tulin kotiin, enkä yhtään huomioinut sua, niin. No niin. Anteeksi, lähetä vaan. No niin, jatkuvaa. Alkaa. Tytöt alkaa täällä. Täällä on tarvikkeet. Ruuat on ostettu. Pareolla gourmet ruokaa meni niin paljon rahaa siihen. Odota, odota, odota. Nyt. Lex oli valmiina haukkumassa täällä. No niin, Masterchef alkaa. Tulee kova skaba. Eli molemmilta tulee alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka, eiks niin? Toi kana on muuten vanhaa. Siellä on toista kanaa. Kenelle se? Mä en oo ihan varma. Se on suikaletta. Tiedän. Haittaaks? Se olis parempi. Selvä. Let's work for me. Okay, look. I'm gonna put all of this. Sitä on ihan oikeesti tästä kauhuleffasta. Mä en lasit teitä. No ei. Take this, please. So this is not yours, though. Hey, meillä tulee ruoana. Laitatko sen viini? Laitatko. Täällä jatkuu vielä. Ja muistatko sä, mitä mä sanoin, että ton alla piti olla jotain? Nyt se pöytä on ihan märkä. Vähän äkkiä, Liana. Tosta mä just... Mutta elämi on aina vika. No niin, maista taas. Oh my god. Tää haarukka ei mene edes läpi tästä. Aivan mennyt sun hampaan. Mutta ei ole mitenkään kallista. Joten mä laitan ihan vähän sitä nudelilomaa ja pitkää mitä. Niin siinä piti olla kahsikin voi mennä. Kun mun pitää tästä brown sassia siihen. Mutta on ohi jostas. Eikö sulla ole se lista? Maku on hyvä, mutta... Kova. Vähän on kypsää. Sitten maistetaan chickenia. Fried chicken. Mä tein fried cheese. Fried cheese? Mozzarella. Nyt ei pidi olla. Mitä? Tiesit sä mitä? Yritit sä tehdä niinku mozzarella-tikkuja? Tiesit sä mitä juustoa siinä käytetään? Mozzarella. Mozzarella. Sticks. Not tonight. Not tonight. Enän mozzarella tikut tehtiin ihan eri juuri. Se laittoi edamjuustoa sen tyyli.
Tyylikäs. Alina. Mozzarella juusto. Tikkuja. Älä valita. Oi sitä. Vähän mua kyllä ihmetyttää, että miksi tää kattila on tässä kattila. Niin. Se mutta, mitä mä nyt on tässä kysymään? Kerropas mitä tässä sun alkukeitossa on. Nämä inspiraatio tuli semmoisessa ravintolassa, missä ne tekee ruoan sun eessä, niin ne antaa aina semmoiset alkupalaksi, mitä olisi keittoa. Tää maistuu sinne ihan täysin, näyttää valita. Niin täällä on tätä kevätsyrkyötä näköjään. Täällä on sientä ja sitten vähän kanaa. Ja sitten tässä liemessä on vaan vettä ja sitten kaksi eri. Eilä kerro, mutta on hyvä. Look at that! Toi sun on nyt tommonen kömpäinen, koska... Wow. Siis wow. Mitä Lili? Siis oikeesti tekikö se itse susia? Kyllä. Kela. Tää oli kyllä kova. Ja kumma, onks tää sun jälkkäri? Lex boys. Mitä tässä? Oreo-jätskiä ja suklaakastiketta. No niin, mites toi siivous? Lopeta. Mikä fiilis? Siivouksen jälkeen. Ei se ole kokonaan siivottu. No kerro. Mikä fiilis? Taisit äsken sanoa, että Alina, let's make a deal, never again. Mutta on yllättynyt, että osasit tehdä susia. Tosi hyvää. Mitä se ihan oikeesti selisi? Mä ohjasin, mä menin täysin samalla ohjeella kuin se paketti. Se maistui ihan kakalta, se riisi. Ihan oikeesti. Tiedätkö, se maistui semmosilta niinku kiviltä, mikä on been polished, ja niihin päälle on heitetty niinku jotain vehnäjauhoa. Riisin tekeminen on vaikeeta. Ei ole. Mä oon ihan sairaan hyvä tekee riisiä. Mutta tommos sushi-riisiä, kun sä seuraat sitä reseptiä, mikä siinä sushi-paketissa on. Vähän niinku jos sä teet jotain lettuja jollain maitopurkin ohjeella, joka ei varmaan ole hyvä. Ja mun masuki on ihan täynnä. Siivoaminen oli vaikein kohta, koska tämä ei ollut tajunnut, että pitää siivota samalla kuin tehdä ruokaa. Anteeksi, me molemmat ei oltu tajuttu, että pitää siivota samalla kuin tehdä ruokaa. Me kaikki, Arttu, äiti, Liana ja minä, kaikki siivottiin ja siinä kesti kuitenkin se tunti. Et 4 henkilöä yleensä pitäisi kestää sitten niinku 5 minuuttia maks, mutta tunti siivoamiseen yhtä keittiöä. Voitte kuvitella, kuinka raskasta se oli. Ja sitten siis, hetkinen. Mä jäin mitään Lexia, niin en mä tehnyt mitään väärin. Lexi, paskans, ripuloi. Musti ja Mirri. Okei. Okay. Ja tytöt meni piiloon. En menny! No, mä en edes tiennyt, että se kakkas. Mä sitten sanoin, mutta kumpikaan ei kyllä tullut auttamaan. Koska mä pidin Lexi. Okei. Okay. No, jonkunhan piti pitää Lexi. Joo, niin aina pidin Lexi. Mäkin pidin Lexi, mutta kaikki piti Lexiä. Mitä Lexi riittää? Niin voi siivoa meidän surmaa. No niin. Kakka Lexi. Ei toi. Niin, eli mistä tää johtuu tää ripuloiminen? Häh? Sille sanottiin kaikki sitä Alinan mozzarella-juustoa. Ja Alina selitti, että se johtuu siitä, että sillä tippuu lusikallinen kermavaahtoa lattialle. Pari lusikallista kermavaahtoa. Tää alkaa kuulostaa siltä, että se on oikeesti syöttänyt sen. Niin, se on syöttänyt sen. Ihan varmasti. Multa taisi tippua vähän lattialle sitä. Ruiskutetaanko lisää? Niin. Tykkäätkö, Lexi? En ole. Voidaan saa syödä whipped cream. No ei tästä. Joo. Näin sinne syöttänyt sitä. Seuraavan kerran mä lähden sieltä kaupasta pois ja sanon, että tytöt siivotkaa toi. Mm.
No sun on pari ottaa Lexi mukaan. Jos teet. Kettomaista naamaa. Enemmän Arttua. En mäkään jaksa katsoa. No nyt tulee enemmän Arttua. Käännä se kamera itseesi. Se käänsi. Ajaa. En tiennyt. Okei. Hyvä kun sanoit muuten. Hyvät naiset ja herrat, me ollaan menossa Clarion hotelliin. Syysloma. Syysloma mille? Vierailu. Syysloma lomalla. Tää on hyvä kuvakulma, tää on näkyy. No, etkä sä nyt halua olla semmonen maam, joka tiedät, että ottaa täältä jotain silleen. Et semmoista. No niin. Siinä oli meidän jutut tällä kertaa. Kaikki on nähnyt sen rakennuksen. Tässä on toi on ihan toi niin fiini, että sä voit ajaa sen eteen ja leviä meillä autossa. No ihan ei. Ihan niin fiini se ei oo. Ihan kunnallinen lapsi, jos sä olet nuoresta pois. Lupaan. Mä olin antanut sulle tosi monta mahdollisuutta. Okei, sitten jos sä teet taas jotain, niin mitä me sitten tehdään? Sitten sä lopetat suutamisen, mä lopetan arestamisen. Mä en aio tehdä mitään. Mä lopetan arestamisen. Mä en aio tehdä mitään. Aloitetaan alusta, tiedätkö? Tiedätkö, mä en aio tehdä mitään. No, nyt mä laitan sulle screen time, että sä et oo puhelimella. Älä, nyt sä pyörittele sitä. Veli. En mä en oo sun veli. Tätä mä just tarkoitan. Laita sun kortti tänne. Tänne. No, oi nyt. Noniin. Hei hei. Mä haluan nähdä. Okei, no tule sinne pois. Nyt. Mä en voi. Saanko mä nyt vaan nähdä? Me ei voi sä mennä viemään ne kassit mitään ja kaikkea. Ui, kattokaa mikä näköala. Te nukutte kyllä siellä sitten. Eihän tässäkin ole erilliset sängyt. Mä en tiedä. Teillä on kyllä iso puhelin. Me voidaanko nukkua täällä, eikö huomioon? Te nukutte tässä. Tää on niinku lapsille tehty. Saada mitään huolta. Tää on lapsille tehty. Ja täällä on kato koirallekin. Ui. Tänne on tuotu koiralle. Ja on Arttu ja Lexikin mukana lomalla. Niin justiin meidän paskaruuta. Oikein paskaruuta, joo. Ootko vähän? Täällä tuli räjähtys. Mä en todellakaan käynyt. Mikä tuli? Räjähtys. Sitten kun varataan sinne ravintolaan, niin mä haluan soittaa niille. Tuolla. Mä tulin tuohon viereen. Lukitse mun vieressään. Liana soitti äsken ja löi luurin kiinni ja Arttu nauroi ihan hulluun. Onko sun mielestä hauskaa? Information desk. Se luuleeko sä, että se menee sinne alas? Soittaa varmaan uudestaan. Clarion Hotel Information Desk. Room 415, why are you calling? Miksi teillä... Oli! Miksi teillä...
Miksi te lyötte luuri kiinni, kun jos se menisi tonne deskiin, niin ne kyllä näkee, mistä huoneesta soitetaan. Ei, hyvää päivää. Mitä asiaa? Te olette seinän toisella puolella. Toimii, moikka. Esitetään, joo, älkää tulko tänne, koska me saatetaan olla alasti täällä. Laitto kiinni. Tää me ollaan. Hienot maisemat. Toimii. Lapset jäi huoneeseen. Tilaat Foodorasta ruokaa. Me tultiin tänne kalleimpaan. Me vedetään. Tänään vedetään. Tultiin hotelliin, niin ensimmäinen puoli tuntia molemmat istu puhelimella ja teki töitä. Kuinka monta sä oot vetänyt? Noin. Jaha, sä otit tollaseen. Mä oon niin hirveä nälkä. Taidaan syödä sultakin vähän. Mä saadaan tilata tänne vähän. Mä oon se, joka aina ottaa hampurilaisia. No mut mä syön vähän fiiniä, kun tää ahmatti täällä. Ai. Tää on oikeesti todella. Tytöt on hotellissa ja tilas Foodoralla momotokosta ruokaa. Näytää käyttää paskaruutaa. Joo. Joo, Aleksi, ei tää mikään Musti ja Mirri oo, mutta koitas nyt vääntää tähän. Mä menen huoneeseen. Katsotaan Artun kanssa MacGyveria. Leksi kuorsaa tuolla. Tytöt toi meille äsken karkkia. Aakkosista nää salmiakkipuolikkaat. Mä en oo punassu ne. Et sä huomannu? Ne. Mitä tää kamera missä on? Sä et huomannu. Joo. No kyllä kivasti ajatellut. Joo. Sä niinku maailman onnellisin koira.
se hotellireissu oli paljon kivempi kuin mitä mä luulin, että se tulisi olla. Se oli niin, niin kuin erilainen. Kato, kun tällä kertaa mulla ja Lianalla oli niin kuin oma erillinen huone, että ei ollut sillä niin kuin sääntöjä. Et kerrankin niin kuin hotellissa ilman sitä, että joutuu siivoo tämän, älä jätä tällaista sotkua, älä mene ulos tai jotain tällaista. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby. Että se ollut peli. Niille vaan annettiin veitset, jotta tehdään siitä mielenkiintoisempaa, että... Niin, mutta se oli! Että tappakaa toi. Niin, se väittää vieläkin. Se oli semmonen... Mä sanoin Artulle, että teillä meni vähän tunteisiin. No, vai kyllä ei, säkin täällä vähän tunteissa huusisit. Sä olet... Mulla oli tosi tunteisiin. Siis Lian, sä olet täällä oikein tunteisiin. Okei, okay. Sekin oli Liana sitten peliä, että niille annettiin niin vähän ruokaa. Se oli se periaatteessa. Niin, se oli periaatteessa tyyppistä haastetta. Niin, no olisiko se veitsikin sitten haastetta siihen? Oli. Se niin. Tyyppistä herrestä kyllä. Sellaisia oli. Pelit oli pelejä ja that's it. Sinne... Okei! Okay. Eri mielipide. Se ole mielipide. Ei! Se on mun mielipide. Okei. Just näin. Eikö vähän niin kuin sanoisi mun mielestä, vaan se on laillista. Okei, mun mielestä. Mun mielestä laillista varastaa kaupasta. Niin, mun mielipide. Joo, mä kuinka paljon näin menee tunteisiin, kun nää rupeaa. Mun mielestä on laillista tappaa joku. Okei, okay, onko mun mielipide Liana, onko mielipide, jätä, jos mä sanon, että mun mielestä Friendit-sarja on kauhusarja. Häh? Se on kauhua, eikö sä? Vai onko mielipidekysymys? Oliko se sun mielestä pelottava? Liana, onko hiljaa? Toi on vaan niinku tosi ärsyttävää, Liana. Sehän menee tunteisiin, on se järjestää. Mitä no eikö mä yritän opettaa tälle lapselle, että missä asiassa voi sanoa, että tämä on mielipide, kun kaikki ei ole vaan vitsit mielipideasioita. Mielipide voi olla, mitä sinun mielipide? Ei, se ei ole, okei, ja mä yritän opettaa sulle, että et sä voi käyttää tollaista, että joku asia on vaan sun mielipide. Me sanoo huomenna koulussa, että jotain ruotsista. Ei, tämä on minun mielipide. Minun ei tarvitse opiskella, koska se on minun mielipide. Mulla on kaikki ihan hyvin, Leksi. Leksi aistii, että mua on vähän rössää. Koska se ei ole minun mielipide. Leksi. Pakko soittaa Danielille. Me ollaan lähdössä syömään. Kaikki on tyylikkäinä. Nyt saatte mennä autoon. Ei tarvi seistä sekuntia kauempaa tuossa sateessa. Vitsi, kun ootte sokerista tehtyjä. Yksi hyppo. Sänne et pääse mukaan. Moi! No niin, kiitos. Mm.
On hyvä. Kattokaa miten komea Arttu on. Koira tossa mukana, niin ehkä meni, jos pitää ottaa Leksi. Leksi tänne. Joo. Nyt nautitaan ilman Leksiä. Leksi on ihana, mutta nyt nautitaan ilman Leksiä. Tietää mitä me kaksi haluaa. Mitä te haluatte? Mikä elikkä alkupala? Joo. Mä laitan valtaisi tuon ankarin, nanhan maistaa. Alkupalaksi? Joo. Okei. Okay. Ja sitten pääruokana tämän nauran marmorifilee. Liana, laskeeko sä vähän sitä sun? Marmori, sori, anteeksi, mä en ole. Mikä oli pää? Naudan marmorifilee. Onko se se, onkohan se se, mikä mullekin tuli, missä oli se, mikä oli? Oliko se hyvä? Oli. Autan sen. Missä oli se kananmuna ja? Sitten tuossa on maalaisperunoita ja savuhu. Joo. Ollaan. Okei. Aikomattaisin tuon sokerisuolattua kupaa ja sanustettua. En osaa sanoa. Mikä se riittää? Kyllä se riittää. Ja sitten mattaisin tuon rybberin piihipää. Joo. Tiedät, se on jälkiruua. Sano vaan. Sitten jälkiruuksi mattaisin tuon passion. Kysy Alina, että onko niillä Nymanin kyllä? Mä ottaisin alkuruuaksi tuon ankan rinnan tai rintaa. Ja sitten pääruuaksi otan Rydbergin pihvin. Joo. Nymanin pihvin. Ja sitten jälkiruuaksi mä otan suklaakakkua ja kirsikkaa. Kiitos. Kiitos paljon. Arttu, mä en vielä tiedä. Mä voisin ottaa ton menyyn hankan rinnalla ja marmorifileelle. Joo, haluatko meidin? Joo. Kiitos. Ja mä voisin ottaa alkuruuaksi kans ton ankan rintaan, armorifileen, mutta mä ottaisin sen kastikkeen niinku eri sivussa. Ja sitten jälkiruuaksi mä ottaisin crème brûléen. Haluatko medium? Mediumina on. Haluatko jotain muuta juota? Ei nyt tarvitse toistaiseksi. Joo. Kiitos. Kiitos paljon. Otan polistan pois. Joo. Olittepa te kohteliaita. Mahtavaa. Alina meidän snappaa ton Artun leivä. No se on kulmapalan. Se on Artulle. Mut mitäs, niinku, huomaatko, jos on niinku puolettiin? Huomaan. Tytöt meinas mennä siellä sun leipä. Tykkääkö? Ja ei tykkää. Siihen ei kosketa. Mut silloin kun mä syön jotain suklaata, niin siihen sit kosketa. No niin, on ilo olla teidän kanssa. Let's go. Kiitos. Kiitos paljon. No. Siellä oli niin kuin hienot astiat. Se oli niin kuin fancy ja mä olin niin kuin sillä ihan ihmettynyt, kun se oli mun eka kerta, kun mä menin sellaiseen niin kuin kunnon arvostettuun ravintolaan. Siellä alkupala oli niin hyvä, mä en ikinä olisi uskonut, että mä olisin tykännyt jostain ankan rinnasta niin paljon. Ne teki sen jotenkin niin kuin erityisesti. Se oli niin hieno se lautanen, kaikki oli täydellistä. Se kokemus siellä ravintolassa oli oikeasti tosi semmoinen kiva, koska siellä oli kaikki tyypit siellä oli pukeutunut hienosti ja sitten siellä oli kaikki semmosia hienoja ruokia ja... Meillä on molemmia. Ei. Oh, okei. Okay. Joo, ne on samalla.
No niin. Mä ei. Jos se kananmuun, että jää nälkä, niin voidaan ottaa toinen. Saattaa maistia, siinä riittää muun. Onks toi? Mä en tiedä, oon mennyt näin, kun mä katsoin tän kameran kautta, kun mä muistan, että mulle tuli sillä oma. Joo, välillä. Noita pelmiä saa siis syödä, vaikka saa syödä. Joo, se on niinku seinässä tavallaan laitettu ne kaverit sinne. Mulle erikseen. Onks teitä yhtään paistettu ihan vaan? Ei, se on niinku tavallaan, että me laitetaan kaverit sinne. Kiitos. Se sekoitetaan, niin se... Kiitos paljon. Saan mä sun valkosipulin? Saat. Jos mä saan sulta kans vähän. Kiitos paljon. Saat. No, miltäs maistuu? Let's try it. Ihan superhyvältä. Eikö se ole ihan superhyvää toi? Onko happy? Onko happy? Happy now. Happy, happy, happy. Oli pyörittelee päätä täällä. Miltäs se sun maistuu? Mulla on kyllä nyt ihan vähän annoskateos. Nyt mä käännän mun päätä hyvältä. Näyttäis siltä, että ruoka maistuu. Kyllä. Joo. Hmm? Oli niin hyvä, nyt niinku oikein ärsyttää. Tekisikö mieli nolla toi pelti tosta? Tuossa on hyvä viinikasvi. Niin. Onks tossa viiniä? Lopeta. No niin. Ei nyt oikeesti. Rauhoittukaa vähän. Koska Alina oli silleen, että ei antanut muuta, niin Alinalla oli niinku silleen, sanotaan, että sillä oli niinku tälleen. Siis olisin kyllä luullut, että tuosta ateriasta olisi jäänyt jotain, mutta ei sitten kyllä jäänyt mitään. Alina, se oli tälleen. Joo, oli tosi hyvä. Ihan super hyvä. Ai super hyvä. Ja ei syöty heiltä. He söi siis itse kaiken. Et heille kyllä... Mä oon epäillyt sitä erikseen mainita. Kyllä se kuule meni tytöille. Jaksoitte syödä. Kyllä. Autat sä Arttu vähän sen, kun mulla on tässä. Noniin, kiitos. Ja sitten jälkkärit. Sitten jälkkärit. Jahas. Se on sinne, millä se näyttää. Oli vielä crème brûlée. Yes. Yes. Siinä oli myös valkosuklaatin täällä. Toinenkin. Ja mulle. Yes. Tuolta alkaa hyvä. Ja sit se on kaikille yhteiseksi. No niin, siihen keskelle vaan. Kaikille. Ja omena sorbetti. Kiitos. Yes. Oliko se kaikille? Kyllä. Kiitos. No, kiitos paljon. Influencer life. No niin. No niin, nyt se asettelee. Odota. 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 Saako nyt? No. No. Onks hyvää? On. Tota kermaa meni vähän muuta. Lili, mitäs toi crème brûlée?
Maistoit sä sitä? Maista, oot sä ikinä vielä maistanut? Maista. Shake it up. Elikkä etänä niinku, te näytätte niin feikille, elikkä teidän pitää ravistaa. Elikkä sitten kattoo kameralle ja sitten hymyilkää. Ja hymyilkää niin hienosti, koska nyt te näytät vähän se vähän. Tottukaa kameraa. Minkä Joey, se menee ihan katso. Katso alas sitten yhtä kylässä. No niin, nyt vähän rauhallisuus. Eilinen ravintolakäynti oli tosi tosi kiva. Tytöt oli ihania, kun ne sanoi sen ravintolan jälkeen, että kiitos, että oli ihana, että oli kiva viettää aikaa teidän kanssa. Ja, se oli jotenkin kivasti sanottu ja ehkä niinku se on tavallaan se semmoinen syy, miksi mä tykkään käydä tyttöjen kanssa niinku syömässä ravintoloissa, missä tulee niin kuin monta ateriaa, koska silloin sä oot siellä pidemmän aikaa, se joudut vähän aikaa odottaa ruokia, niin sit sä saat keskusteltua heidän kanssa ja niin kuin olla sellainen aidosti läsnä yhdessä. Oli oikeasti tosi kiva. Illalla kun me tultiin kotiin, niin mun piti mennä nukkumaan, mutta mä en tosiaan saanut nukuttua. Niin, mun piti siis mennä nukkumaan sen takia, koska Danielilla oli yöllä peli ja mun pitää herätä 2:00. Ja mä ensin nukahdin tähän sohvalle ja heti kun mä siirryin ylös, sit mä enää saanut nukuttua. Mä en ymmärrä mikä siinä on, että sä meet sänkyy, sit kun sä et saa nukuttua, niin sulla aina rupee pyöriin stressaavat asiat mielessä. Teinköhän mä sen työjutun hyvin? Onkohan tää asiakas tyytyväinen? Mitäköhän mieltä se on siitä työstä? Teinköhän mä nyt oikeesti sen hyvin vai niin kun olikohan se huono? Sillä niin kun en ymmärrä, miksi rupee miettimään tollasia. No, sit mä saan nukuttua, mä tulin alas. Sitten valvoin sinne 2:00 asti. Ja sit se peli kesti 16:30 asti. Ja mä heräsin tossa 8:00 aikaa. Mun on kyllä pakko ottaa joku päikkäri tänään. Tässä siis jos ihmettelette, miksi mulla on näin turvaneet silmät. Come on! Mitä selitä? Sä halusit sanoa! Ei vaan, mä en eikö kuunnella äitiä. Niin, se oli... Miksi Liana ei puhu? No koska sä puhut koko ajan! Sitten sä aina mun puhuu, kun mä oon sanomassa jotain, sit sä ja sitten lopetaan. Se MasterChef toimii niin, että me käydään kaupassa ostamaan tarvikkeita, mitä me halutaan. Lopettakaa oikeesti. Please, tehkää yksi asia kunnolla. No älä koko ajan puutu. Ei. Tää pitää olla meidän rehellinen honest oma opinion. Hiljaa. Niin miksi yrität vaan kauneustaa sitä? Sekka, tunnelma vähän pois tätä huutoa. Okei. Mitä mä oon näyttelijä? Miten mä aloitan tällaisen lauseen? Mami, tää sun hieminen päätä ei tää auta. Sitten saa silmät, mä oon mennyt meikkiä siinä. Okei. Sä selität siinä. No, sitten siivouksessa. Oh, sweet Jesus. Mitä lopettakaa? Teidän piti istua niin kuin monen familjassa nätisti. Älkää pelleikö. Niin, se siivoaminen. En mä enää muista, miten minä sanoin. Me käytiin siellä ravintolassa. Fooder? Ei. Fooder.